Hei! Tervetuloa Ohjelmointi 4-kurssin alkuinfotallenteen pariin. Minun nimi on Jouni Lappalainen ja pidän tätä kurssia yhdessä kollegojeni kanssa. Hei, minä olen Mikko Rajanen ja minä olen tällä kurssilla käyttöliittymän suunnittelupuolella. Minulla on pitkä historia käyttöliittymien suunnittelusta, suunnitteluratkaisujen arvioinnista ja käyttäjäkeskeisestä suunnittelusta, käytettävyyden arvioinnista ja näin edespäin. Tervetuloa kurssille. Ja tämän lisäksi meillä on mukana Antti Juustila. Joo, terve kaikki. Mun nimi on Antti Juustila ja mä oon tässä kurssilla mukana koko matkan lähinnä sitten siellä toteutuspuolella isommassa roolissa, mutta kuitenkin ja jonkun verran jotakin demojakin varmaan tulee kurssilla näkyviin, joissa olen mukana. Kiitos. Ja katsotaan tässä tänään vähän sen, mitä meillä kurssilla on luvassa, minkälaisia käytäntöjä ja muita käytännön juttuja tähän kurssin suorittamiseen liittyy. Sisältönä tässä tänään on enemmän tämmöinen käytännönläheinen lähestymistapa. Katsotaan suoritustapoja, vähän materiaalia, mitä kurssin asiaa sisältöön liittyy. Miten tämä kurssi liittyy muihin kursseihin ja sitten tietenkin kaikki suorittamiseen liittyvät oleelliset osat, kuten harjoitustyö, palautukset, arvostelut, oppimistehtävät, aikataulut ja niin edelleen. Ja yleisistä asioista sen verran, että kurssi on avoin sekä pääaineopiskelijoille että sivuaineopiskelijoille ja pääaineopiskelijoille tämä on pakollinen. Tällä kurssilla deadlineit on ehdottomia, sillä valmennetaan tuonne työelämään, jossa deadlineista ei voi luistaa. And if you are looking for course implementation in English, you should actually check the DICE degree program implementation instead of this implementation, because this is the Finnish implementation. Pari perusprinsiippiä, mitä me ollaan kurssilla jo pitkään pidetty voimassa, on tämmöisiä, että te olette fiksuja ihmisiä, opiskelijat, ja osaatte lukea. Eli jos meillä on jotakin tiedotetta jossakin tekstimuodossa tai jotakin tällaista materiaalia, niin me ei välttämättä sitä enää ruveta sitten luennoimaan tai muuten niin kuin toistamaan hirveästi, että jos se on jossakin tällä kurssilla tai aiemmilla kursseilla tullut tämmöiseksi asiaksi, joka on käyty ja jota osaatte odottaa, niin se oletetaan sitten, että asia tiedetään. Ja tosiaan, kuten tuossa äsken tuli, niin toinen on tämä, että deadlineit pidetään sitten ihan tiukasti kiinni ihan käytännön koordinoinnin vuoksi, että tässä on mahdollisuus tehdä tiettyjä asioita silleen, että ensiksi tehdään nämä ja sitten tehdään nuo ja pystytään tarkistamaan silleen näitä tehtäviä, että meillä on jotakin tarkistettavaa silloin, kun meillä on varattu siihen aika ja näin edespäin. Ja jos sitten se lipsahtaa sieltä deadlineista eteenpäin, niin esimerkiksi joku palautus, niin se katsotaan sitten, että sitä palautusta ei ole tehty. Jos sitten jossakin tämmöisessä tilanteessa tulee jotakin, niin kannattaa olla yhteydessä, että mitä sitten tehdään. Joitakin mahdollisuuksia on sen jälkeen. Kurssilla ei ole tenttejä, eikä sitä pysty suorittamaan millään esseellä tai muulla suorituksella. Eli suoritetaan kurssin oppimistehtävät ja harjoitustyö, ja se on se pääasia, millä se suoritetaan. Joskus kysytään työelämäkorvaavuutta. Se on periaatteessa mahdollinen, mutta se käytännössä edellyttää hyvin monipuolista kokemusta
käyttöliittymän suunnittelusta sinne toteutukseen ja ennen kaikkea sen osoittamista, että on ollut mukana käyttäjätutkimuksessa, tuntee ne käyttäjät sille järjestelmälle, jota on ollut suunnittelemassa ja toteuttamassa, on tehnyt erilaisia suunnitteluratkaisuja ja tehnyt niihin käyttäjätestejä, muita arviointeja, pyrkinyt parantamaan sitä käyttöliittymäsuunnittelua käyttäjäkeskeisesti, käyttäjälähtöisesti, ja sitten on ollut myöskin mukana toteuttamassa sitä sen suunnitellun käyttöliittymäsuunnitelman mukaan. Ja tämä aika usein ei ole mahdollista, varsinkin sen toteen näyttäminen meille. Mutta jos teillä on kokemusta, olette olleet suunnittelemassa ja toteuttamassa erilaisia käyttöliittymiä, niin olkaa yhteydessä, niin keskustellaan sitten näistä. Ja muut yliopiston kurssit ei korvaa tämän kurssin harjoitustyötä tai tätä kurssia. Lisää asioita, mitä kurssilla ei ole. Kurssilla ei ole erillisiä luentotilaisuuksia. Tämä on itse asiassa ainoa, mitä voisi kuvitella, että on luento, tämä tallenne itsessään alkuinfona. Mutta sitten noissa harjoitustilaisuuksien yhteydessä pidetään pieniä johdantoja, Q&A-sessioita, semmoisia siihen aiheeseen, jos on tullut jotakin esimerkiksi teoriamateriaalin opiskeluyhteydessä kysyttäviä tai tästä alkuinfosta, kurssisuorittamisesta tai tämmöisestä, niin aina ollaan kuitenkin silleen tavoitettavissa, että kysyä voi ja kysyä kannattaakin, jos on jotakin ennen kuin olettaa. Harjoitukset on pakollisia asiasisällön hallitsemisen ja kurssisuorittamisen kannalta sille, että ne pitää tehdä. Siellä on jotakin, aina mitä tulee, vähän semmoista yhteistä asiaa ja sitten on sitä tekemistä. Sanotaan näin, että harjoituksissa olisi syytä ainakin käydä jonkun aikaa siinä alussa, että on jotakin yhteistä ehkä. Ja sitten kun yhteinen asia loppuu, niin sen jälkeen voi sitten tulla ja mennä vähän vapaammin niistä. Harjoitukset ja harjoitustyökurssisuoritus on tällä kurssilla toteutettu parityönä. Ja siihen on fiksattu aikataulu, jossa pitäisi pysyä. Ja ainakin joillakin kerroilla on sitten ihan tämmöinen läsnäolopakko. Jos niille ei pääse, niin olkaa etukäteen yhteydessä. Nämä liittyy lähinnä tähän kurssin tällaisen suorittamisen hallinnointiin, että se ei ole sinällään hirveä iso juttu, mutta pari kertaa on siellä semmoinen, missä olisi kaikkien syytä olla paikalla aluksi. Teoriamateriaali meillä on osittain tekstimuodossa, osittain videomuodossa, osittain kirjoina. Me edellytetään, että se luetaan, se omaksutaan, se osataan, hallitaan ja sitä tullaan seuraamaan noilla oppimistehtävillä. Ja muutenkin itse asiassa. Joo. Tämä kurssi koostuu itse asiassa kahdesta osiosta, jonka takia myöskin harjoitustyö palautetaan kahdessa osassa. Eli ensimmäinen on tämä käyttöliittymän suunnitteluosuus, eli kurssin yhtenä sisältökokonaisuutena on käytettävyys. Siellä on käyttöliittymäelementit, minkälaisia erilaisia elementtejä on käytössä, mitkä elementit sopii mihinkin tarkoitukseen, web-käytettävyyttä, käyttöliittymän ylläpidettävyyttä, suunnitteluperiaatteita, ihan alkaen sieltä käyttäjälähtöisyydestä, käyttäjäkeskeisyydestä, siitä, että pyritään aina testaamaan, suunnittelemaan, parantamaan sitä käyttöliittymäsuunnitelmaa, kunnes se on riittävän hyvällä tasolla, jotta se on kelvollinen työkalu sitten niille kyseisille loppukäyttäjille niiden käytön konteksteissa niihin
tarkoitusperiin, mihin se, ne käyttäjät sitä kyseistä järjestelmää tarvitsevat. Internationalisointi ja lokalisointi ja sitten saavutettavuus eli accessibility-puoli, joka kannattaa aina pitää mielessä, kun suunnitellaan mitä tahansa järjestelmiä. Niille saadaan aina kaikkia käyttäjiä huomioiden myös parempi kokonaisuusaika. Ohjelmointipuoli on sitten tämä, tai toteutuspuoli, tämä toinen puoliska tästä kurssin sisällöstä. Me katsotaan, miten näitä suunniteltuja käyttöliittymiä toteutetaan, hyödyntää eri käyttöliittymäkirjastoja, miten se suunnittelu ja suunnitelma vaikuttaa siihen toteutukseen, minkälainen yhteys näiden kahden puolen välillä on. Se on itse asiassa tämän kurssin niitä ydinoppimia, mitä tässä yritetään saada teidät kokemaan ja ymmärtämään. Toteutuskieli on kurssilla suht vapaasti valittavissa, vaikka meillä esimerkit ja materiaali noudattelee JavaSwingin puolen toteutusta, niin meillä on joitakin materiaaleja niistä, mutta sitten on myös esimerkiksi web-käyttöliittymiin erilaisia vaihtoehtoja siihen toteutukseen, ja sitten toki niidenkin ohi ja yli voi mennä ja tehdä jollakin muulla toteutusteknologialla, kunhan vaan niin kuin klaaraa sen meidän puolesta ensiksi. Monet käyttöliittymäframeworkit toimii tapahtumaohjauksen paradigman mukaan, niin sitä käydään vähän läpi ja sitten, miten se elementtien asettelu saadaan siellä koodissa toimimaan silleen, kun halutaan ohjelmallisesti. Ja sitten Javassa se on tuo layout managerin puoli, joka sen hoitaa, mutta eri toteutusteknologioilla on sitten eri konstit siihen. Ja niihin voi sitten perehtyä itse niiden muiden teknologioiden osalta. Toteutuksen lisäksi meillä on vielä pieni testauspalikka siihen loppuun, eli käydään se katsomassa se käyttöliittymäsuunnitelma ja prototyyppi, evaluoidaan niitä, että miten näistä saisi ehkä pikkasen parempia, miten näistä saisi niille käyttäjille sopivampia. Ja sitten kun se käyttöliittymä on toteutettu, niin testataan, että tuliko tehtyä sellainen niin kuin piti. Kurssimateriaaleja meillä on muutamia kurssikirjoja, mitä voi lukea. Niillä on vähän eri fokus kuin mitä meillä. Niillä ei ole tämmöistä ihan samantyyppistä käyttäjäkeskeisyyttä, käyttäjälähtöisyyttä. Ne on enemmänkin tuonne niin kuin, käyttöliittymä suunnitteluun ja toteutukseen sellaisenaan. Mutta tietenkin teillä on todennäköisesti taustalla meidän käytettävyyskursseja, joilla on esitelty käyttäjäkeskeinen suunnitteluprosessi, jolloin nämä kurssikirjat tarjoaa semmoisen hyvän lisän siihen. Kurssikirjoja ei ole pakko lukea. Meillä on kaikki materiaali, mitä tarvitaan Moodlessa, ja tietenkin sitten myöskin ne aikaisempien kurssien materiaalit ja opit. Eli Moodlessa on, siellä on linkkejä, siellä on materiaaleja, siellä on erilaisia sisältöjä, jotka auttaa sekä harjoitustyön tekemisessä että oppimistehtävien tekemisessä. Ja materiaalin lisäksi meillä löytyy Moodlesta myös tämmöinen lähtötasotesti, ja se testaa siellä sitten teidän lähtötasotietämyksiä. Ja se, mitä tähän niin kuin on kaavailtu, että teillä olisi pohjatietämyksenä, niin liittyy käytettävyyden puolelta siihen tosiaan siihen suunnitteluprosessiin, käyttäjäkeskeisyyteen, laaduarviointiin käyttöliittymässä, erinäköisiä heuristisia evaluointeja, käyttäjätestauksia. Näitä tullaan tällä kurssilla sekä tarvimaan
ymmärryksen puolesta, että sovelletaan sitten siihen teidän omaan kurssityöhön. Niin. Toteutuspuolelta jotakin olio-ohjelmointikieltä pitäisi hanskata hyvin sille, että niillä pystyy toteuttamaan vähän isompia kokonaisuuksia kuin pelkkiä johdatusohjelmointiin tai ohjelmointi ykkönen tasoisia niin kuin pieniä koodiharjoitteita. Se, niin kuin sanoin, niin esimerkkikielenä meillä on Java, mutta joku muukin käy, koska olioperustaisuus on monessa tämmöisessä käyttöliittymäkirjastossa se tapa, millä ne on rakennettu, niin niitä pitää sitten ymmärtää sen verran, että mitä tässä tapahtuu, miksi näin tehdään, miten tämä modulaarisuus on siellä frameworkissa ja kirjastoissa toteutettu ja miksi. Yleensäkin semmoinen luokka oli jo ajattelu, modulaarisuus auttaa toteutuksessa isompien kokonaisuuksien hahmottamisessa ja hallitsemisessa. Tiedonvälitys eri ohjelmaosasten välillä ja sitten tietenkin tämmöinen dokumentaatio, API-dokumenttien lukutaito on ihan ehdotonta, niin kuin kaikessa ohjelmoinnissa yleensä. Lähtötasotesti, joka kannattaa tehdä. Tavoitteena on se, että selvitetään kertaustarpeet, jos niitä on. Jos olette käynyt nuo aikaisemmat kurssit, mutta asiat on vähän unohtunut, niin kannattaa testata. Aikaa on maks 3 varttia ja sillä ei suoraan ole mitään yhteyttä kurssin suorittamiseen tai arvosanaan, eli se on ihan niin kuin oman oppiman testausta varten. Eli onko siellä me ei nykyään hirveästi edes katsota niitä tuloksia siitä tehtävästä. Kyllä, eli se on ihan teidän omaa oppimistanne varten, ja se löytyy tosiaan Moodlesta ensimmäisen kurssiviikon kohdalta. Se kannattaa tehdä heti, kun on sopiva ajankohta. Testata sitä perustietämystä, mikä on tarttunut sinne selkäytimeen, ja antaa hyvän kuvan siitä, että onko minkälaiset valmiudet lähteä sitten suorittamaan tätä kurssia, vai onko siellä mahdollisesti jotakin osa-alueita, mitä kannattaa kerrata ennen kuin aloittaa. Näinpä. Meillä on tietenkin kontekstia tälle kurssille. No man is an island ja mikään kurssi ei elä vakuumissa ja näin poispäin. Eli miten tämä liittyy sekä niihin kursseihin, mitä te olette jo potentiaalisesti käyneet ja mitä tuutte tämän jälkeen käymään, niin näkyy tuossa käytännössä nämä lähtötiedot ja taidot, mitkä pitäisi olla, niin ne vastaavat kurssit, joilla niitä on käyty, niin sitten on nämä yhteys muihin kursseihin, kontaktit. Siellä on näitä suunnitteluja, käyttöliittymäkursseja, meillä on sitten olio-ohjelmoinnin ja olio-suunnittelun kurssit, kaikki nämä aikaisemmat numeroidut ohjelmointikurssit ja sitten vielä johdatusohjelmistotuotantoon. Eli tämmöinen niin kuin prosessikurssi ja mitä kaikkea asioita tähän tämmöisen yhden ohjelmistonkin kehittämiseen liittyy. Niin ne on niitä, mitkä olisi syytä olla hanskassa ainakin jollakin tasolla, että tästä niin kuin suht kunnialla selviää. Sen lisäksi tietenkin, kun katsotaan eteenpäin, niin tämän kurssin historiahan on itse asiassa sellainen, että projektikurssi on kertonut, että siellä näitä aikaisempia kursseja vaikka on käyty, niin siellä on ollut semmoinen, miten sinus sanoisi, painottunut se osaaminen monella, että on joko keskitytty niihin suunnittelukursseihin tai on keskitytty enemmän niihin toteutuskursseihin, mutta niiden välinen yhteys on ollut vähän hakusessa. Ja sitä varten me luotiin tämä kurssi, että ennen kuin mennään sinne projektiin, niin olisi joku kokemus ja joku ymmärrys siitä, että miten nämä kaksi eri puolta tästä samasta kolikosta, eli suunnittelu ja toteutus, niin kuin
toisaalta liittyy toisiinsa ja toisaalta vaikuttaa toisiinsa. Niin sitten se asia ei tule ensimmäistä kertaa vastaan kokonaisuutena siellä projektikurssilla, ja se projektikurssikin menee sitten vähän niin kuin helpo. Joo, eli niin kuin sanottua, tämä kurssi on sellainen, joka yhdistää, integroi, kokoaa aikaisempia kursseja, eli meillä on aikaisemmin ollut suunnittelupuolen kursseja ja toteutuspuolen kursseja, mutta missään ei ole tätä ennen tuotu niitä yhteen siten, että suunnitellaan jotakin, joka sitten toteutetaan. Ja sen takia tosiaan tämä kurssi on käytännön harjoitusta tästä integroinnista, eli miten suunnitelmat viedään toteutukseen, minkälaisia vaikutuksia suunnitteluratkaisuilla on toteutuspuolelle, miten tärkeää on tehdä hyvää suunnittelua ja toisaalta iteroida sitä suunnitteluratkaisua ja toteutusta siten, että ei sitouduta heti sellaisiin ratkaisuihin, jotka mahdollisesti ei ole hyviä kenenkään kannalta. Eli tai vaihtoehtoisesti vaan siltä kehittää omalta kannalta eikä niiden käyttäjien kannalta. Nimenomaan. Eli se, että tosiaan aikaisemmin nähtiin tuota niin ja saatiin palautetta siitä, että meillä on niin kuin suunnittelupuolen käytettävyys, käyttöliittymäsuunnittelupuolen ihmisiä ja sitten on toteutuspuolen ihmisiä, ja se on pienoinen ongelma sekä niin kuin projektikurssin kannalta että sitten tulevaisuudessa työelämän kannalta, jos nämä kaksi eri osaamisaluetta, niiden asiantuntijat ei pysty keskustelemaan keskenään eikä oikein niin kuin ymmärrä, että mitä se toinen osapuoli on tekemässä ja miten tärkeää sen toisen näkökulman niin kuin työ on, niin tehdään sitten tällainen kurssi, jossa tehdään homma alusta loppuun asti, ja se on kuitenkin riittävän pieni, että se pystyy yhden kahden henkilön panoksella tekemään ihan alusta loppuun asti. Ja yhden kurssin aikataulun puitteissa. Joo. Oppimistehtävät on tällä kurssilla sitten tosiaan se tapa, jolla me katsotaan näitä teoriapuolen osaamisia. Ja se toisaalta toimii meille päin semmoisena indikaattorina, että onko se asia luettu, opiskeltu, ymmärretty. Mutta se antaa myös teille päin semmoisen rakenteen, että mitä pitää lukea, milloin pitää lukea, miten ne asiat liittyy ehkä siihen, mitä tarvitaan tämän jälkeen. Ja siellä on muutamia pätkiä sitten tekstiä, luentomateriaalia, mitä sitä oppimistehtävää varten pitäisi osata, jotta siihen voi vastata. Ja idea on, että ne tehdään ennen kuin mennään siinä kurssityössä sitten niin kuin siihen aihepiiriin tai sen aihepiirin asioihin. Eli tässä tullaan taas siihen, että miksi meillä on tiukat aikataulut, jotta ne asiat tehtäisiin oikeassa järjestyksessä, jotta ne auttaisi teidän oppimista. Saatte enemmän irti tästä kurssista sillä tavalla. Ja toki niin kuin siihen aiheeseen saa perehtyä laajemminkin kuin vaan se annettu materiaali, mitä on annettu sen oppimistehtävän yhteydessä. Mutta siinä on ainakin niin kuin semmoinen lähtökohta, jolla pitäisi pystyä sitten ainakin hahmottelemaan sitä oppimistehtävän vastausta. Ja palautetaan tosiaan ne ennen aina sen viikon harjoituskertoja, eli tiistaina 16:00 mennessä. Harjoitustyö on tosiaan parityö, ja siellä Moodlessa olevat harjoitustyövaatimukset kannattaa käydä todella tarkasti ja ajatuksen kanssa läpi ennen kuin rupeaa tekemään sitä harjoitustyötä. Siellä on yleiset määräykset, sisällölliset vaatimukset sekä suunnittelu- että toteutuspuolelle,
ja sitten ihan muotoseikat harjoitustyön palautukselle. Ja nämä kaikki kannattaa lukea ja sisäistää ja noudattaa niitä harjoitustyötä tehtäessä ja sitten harjoitustyön palautuksen yhteydessä, jotta siellä ei tule sitten ikäviä yllätyksiä siinä vaiheessa, kun ajattelee, että harjoitustyö on valmis, mutta se mitä on tehnyt ei välttämättä sitten vastaakaan sitä, mitä kurssilla vaaditaan. Eli kannattaa nuo vaatimukset käydä läpi. Ja harjoitustyön arvostelussa ei sinällään oteta huomioon sitä, että kuinka hieno se toteutettu järjestelmä, ohjelmisto, applikaatio, peli, mikä se nyt onkaan, on, kuinka edistyksellisiä ratkaisuja siinä on tehty, vaan harjoitustyö arvostellaan näitä vaatimuksia vastaan. Eli siellä on tietyt vaatimukset, mitkä pitää täyttää erityisesti niin kuin dokumentoinnin suhteen ja toteutusteknologioiden suhteen, toteutustyylin suhteen, kaikkea tämmöistä. Silmäkarkilla ei saa niin kuin asiaansa edistettyä, jos se rakenne on pielessä. Kyllä. Ja erityisesti ei lähdetä toteuttamaan sitä harjoitustyötä, sitä järjestelmää, vaan sen käyttöliittymä pitää suunnitella ja se suunnitelma pitää dokumentoida ennen kuin siirrytään koodaamaan yhtään mitään. Eli yksi tämmöinen tyypillinen kompastuskivi harjoitustöissä on ollut se, että ei tehdä riittävästi sitä suunnittelua, tai jos tehdään, niin sitä ei dokumentoida. Ja sitten myöskin se, että pitää osoittaa, että näillä suunnitelman eri vaiheilla on vaikutuksia aina sitten seuraavaan vaiheeseen. Eli se, että jos on tunnistettu ne loppukäyttäjät, käyttäjäryhmät, esimerkiksi käyttäjät, niin osoitetaan, että ne on mukana myöskin sitten seuraavissa suunnittelun vaiheissa ja ne vaikuttaa niihin suunnitteluratkaisujen arviointeihin ja suunnitteluratkaisujen tekemiseen. Ja meillä on niin kuin perinteisesti ollut aika hyvä silmä siihen, että nähdään se suunnittelun ja toteutuksen järjestys siitä lopputuloksesta, että jos siellä on tehty sille, että on lähdetty aluksi toteuttamaan ja kodailemaan hirveellä hingulla ja tohinalla ja sitten se suunnitelma on tehty joko siinä samanaikaisesti tai sitten ehkä jopa vielä pahempi retrospektiivisesti, niin se kyllä helposti siitä näkyy ja se ei toteuta sitten kuitenkaan sitä ajatusta, mikä oli, että ne asiat pitää tehdä tietyssä järjestyksessä, jotta me pystytään niin kuin analysoimaan ja näkemään se itse, että miten ne kaksi eri puolta tästä kolikosta vaikuttaa toisiinsa. Juurikin näin, eli siellä on vuosien varrella kertynyt sen verran kokemusta, että nähdään kyllä ihan heti, että tämä harjoitustyö ei ole tehty speksien vaatimusten mukaisesti oikeassa järjestyksessä, vaan siellä on lähdetty soveltamaan ihan erilaista omaa järjestystä. Ja onneksi niitä ei kovin usein tällaisia tapauksia tule, mutta aina välillä niitä on ja ne jää sitten aina kiinni ja sillä on sitten omat seurauksensa. Ja loppujen lopuksi se ei kuitenkaan sitten anna teille itsellekään mitään semmoista hyötyä tästä kurssista. Eli vaikka se on ajatus, että tässä mennään vähän sen oman mukavuusalueen ulkopuolelle, niin sillä on syysä. Tämän jälkeen ei välttämättä tarvitse mennä sitten hirveästi oman mukavuusalueen ulkopuolelle, jos on enemmän koodari, niin suunnittelupuolelle, tai jos on enemmän tämmöinen suunnittelija, niin sille toteutuspuolelle, vaan sen kuitenkin jälkeen ymmärtää sitä toista puolta, pystyy kommunikoimaan. Ei ihan niin kuin dissaa, että miksi tuommoista nyt pitäisi tehdä sillä toisella, ja antakaa vaan kaikki aika ja rahoitus tähän minun hommaani, vaan ymmärtää, että se on tiimi-efforttia ja kaikkia tarvitaan. Kyllä, juurikin näin.
No, harjoitustyö ja kurssi arvioidaan kahdesta eri näkökulmasta, niin kuin arvata saattaa, niin meitä on tässä kahdelta eri kannalta katsovia tarkistajia, ja sitten kurssissa on kaksi eri osaa, niin myös arvostelussa on kaksi eri näkökulmaa. Ja pääsuunnitelmapuoli, dokumentaatio katsotaan ensiksi, ja sitä tehdään tässä kurssin ensimmäisen puoliskon aikana vähän tälle jatkuvalla arvioinnilla, että joka viikko palautatte yhden osan sitä suunnitelmaa ja katsotaan sitä. Ja tosiaan, niin kuin oli puhetta, niin pidetään huolta siinä, että se suunnittelu pysyy silleen, että edellinen osa huomioi ja seuraavassa osassa ja tälleen. Ja siksi myös nämä aikataulut pitää olla sitten vähän tämmöisiä tiukempia, että keritään antamaan niistä palautetta siten, että se ehtii myös vaikuttaa teidän seuraavaan palautukseen. Loppujen lopuksi sitten se suunnitelma- ja toteutuspuoli katsotaan erikseen. Mikko katsoo suunnittelupuolen jutut ja minä katson toteutuspuolen jutut. Ja me pidetään sen jälkeen yhteinen palaveri, jossa nämä molemmat asiat, molemmat puolet vaikuttaa sitten siihen kokonaisarviointiin siinä kurssilla. Yleensä se on sille, että katsotaan ensiksi toisen puolen arviointi ja sitten toisen puolen arviointi. Mietitään, onko ne linjassa keskenään, löydetäänkö siitä joku kultainen keskitie. Ja ei taida olla vielä kertaakaan käynyt silleen, että ei oltaisi päästy yhteisymmärryksen näiden kahden osan välillä, että mihin se suunta sitten menee. Ja jos se on se harjoitustyö semmoinen, joka täyttää ne speksit, ei niin kuin vie sitä sen pidemmälle tyyliin, että hei, tämä olisi esimerkillinen työ näyttää vaikka seuraavalla kurssitoteutuksella jollekin muulle, että hei, tämmöinen asia kannattaa tehdä näin. Tai vaikka ihan sille, että hei, tämä on joku open source-julkaisu jo valmiiksi tälleen. Niin, jos näihin ei päästä, niin se on sitten speksit täyttäen kuitenkin niin kuin työ, niin arvosana on 3. Siitä sitten aina ekstralla suoritusta niin kuin isompi arvosana. Ja toisaalta myös toiseen suuntaan, että jos siellä on joku pikkupuute, niin se ei automaattisesti sitten ole bumerangi, vaan sitten otetaan vaikka kakkonen tai näin arvosanaksi. Mielellään ei anneta ykkösiä suoraan ainakaan, että sitten ehkä jos siitä olisi ykköstä tyrkyllä, niin voidaan jopa miettiä, että hei, haluatko yrittää uudestaan vähän pikkumuutoksilla ja saa paremman arvosanan vai onko se tässä sitten ihan vaan niin kuin nipin napin läpi. Mutta jos teette hommat niin kuin ne on speksattu pitää ja ne on ok, niin se on vähintään 3. Harjoitustyössä on tosiaan kaksi eri palautusta, eli siellä on kaksi vaihetta. Eli ensin lähdetään tekemään sitä käyttöliittymäsuunnitelmaa, tehdään suunnitteluratkaisuja, arvioidaan niitä, parannetaan sitä suunnitteluratkaisua. Ja sitten loppupeleissä tehdään tämmöinen valmis viimeistelty versio siitä käyttöliittymäsuunnitelmasta, joka sitten päättää tämän ensimmäisen vaiheen ja sitten sen jälkeen ruvetaan toteuttamaan sitä. Eli ensimmäisessä vaiheessa on käyttöliittymäsuunnitelma, harjoituksissa sitä työstetään vaihe kerrallaan ja tarkoituksena on se, että tämmöisen vaiheittaisen tekemisen ja arvioinnin iteroinnin perusteella ei jäisi sellaisia ongelmia sille suunnittelupuolelle, jotka sitten vaikuttaisi toteutukseen. Tämä käyttöliittymäsuunnitelmapuoli on sellainen, mikä ei niin kuin merkitä mihinkään erillisenä osasuorituksena. Eli se on ensimmäinen vaihe, ja myöskin tämä käyttöliittymäsuunnitelma palautetaan sitten lopuksi kakkosvaiheessa. Ja se on tosiaan iteroiva, ja siellä käytetään näitä
oppeja, mitä on aikaisemmilta kursseilta ja niitä tehtävänantoja, mitä aina harjoituskerroilla on. Eli rakennetaan sitä käyttöliittymäsuunnitelmaa vaihe kerrallaan, käytännössä yksi osa sitä käyttöliittymäsuunnitelmaa. Ja sitten sen kurssin toinen puoliska oikeastaan on se lopullisen harjoitustyöpalautuksen koostamista, eli lisätään siihen suunnitelmaan toteutus- ja testausvaiheet. Ja Moodlea käytetään palautusboksina. Siellä on palautusmahdollisuudet suunnitelman eri osille, joita voi käyttää, jos ei pääse tai halua tulla jostain syystä sinne harjoitusohjaustilaisuuksiin ja saamaan palautetta siitä omasta suunnitelman sen hetkisestä vaiheesta, niin sitä voi käyttää sitten, että pistää sen ja me vastaillaan sitten tekstimuotoisesti niihin ja annetaan palautetta. Mutta ne ei ole välttämättömiä. Suositeltavia ehkä, mutta ei välttämättömiä. Mutta sitten se puolessa välissä oleva suunnitelman palautuslaatikko, se on se, missä se suunnitelman dokumentti pitää olla palautettuna, koska se on sitten se myös, mihin me merkataan sen suunnitteluosion arvosana. Ja sitten siihen tulee se toinen palautuslaatikko sinne kurssin loppupuolelle, johon tulee sitten periaatteessa kaikki, paitsi oppimistehtävät. Sinne tulee suunnitelma, sinne tulee koodi, sinne tulee testausraportit, kaikki tämmöiset. Katsokaa siitä tarkemmin siitä harkkatyö niin kuin spekseistä, että mitä kaikkia sinne pitää palauttaa. Sinne on siellä aika tarkkaan listattukin. Palautuksesta sen verran, että muotoseikkoina käytetään PDF-ja ja zippipaketteja. Eli jos se on yksittäinen dokkari, niin kuin vaikka siellä suunnitelmavaiheessa, sinne voi pistää suoraan sen PDF:n, kunhan kaikki siinä asiat on samassa dokumentissa. Ja sitten siellä toteutuspuolella, kun alkaa tulla enemmän niitä tiedostoja, tulee lähdekoodia, ajettavaa koodia, raporttia suunnitelmaan, niin sipataan ne kaikki yhdeksi paketiksi. Ei lähdetä tekemään semmoisia sähköpostipommeja, että hei, tässä on tämä mun ajettava exe, niin liitteenä, tämähän riitti, eikö vaan? A, se ei tule edes läpi, B, me ei ajeta mitään suoritettavia suoraan sieltä. Ei kannata silleen tehdä, vaan tehdään se tuolta Moodlen kautta ohjeistetusti ja sen mukaisesti, kun on sanottu. Ja jos siellä on semmoisia teknologioita, mitä me ei niin kuin olla omille koneillemme asennettu tarkistusta varten, TS periaatteessa kaikki muu paitsi Javat ja tällaiset, niin pistäkää ajettava versio siitä ohjelmasta mukaan. Tai mahdollistakaa meille jotenkin sen ohjelman tarkistaminen. Jos on joku web-käyttöliittymä, joka tarvii jotakin backendia sinne, niin pistäkää vaikka johonkin omalle koneelle joku web-serveri pystyyn ja antakaa meille osoite ja pääsy sinne. Ja me käydään sitten tarkistuksen yhteydessä vilkaisemassa, että hei, tämä toimii niin kuin on dokumentoitu ja miten pitäisikin. Mutta joka tapauksessa me aina aloitetaan siitä, että me luetaan suunnitelmat, me luetaan koodit ja tarkistetaan se niin kuin lähtökohtaisesti niiden perusteella. Sitten testataan vaan, että se toteutus on sen mukainen, mitä ne suunnitelmat ja koodit antaisi niin kuin ymmärtää. Jos se on semmoinen se palautusteknologia, vaikka että me ei saada sitä itse pyörimään niin kuin omilla koneillamme, me ei yleensä haluta ruveta hirveästi eri niin kuin ympäristöjä asentelemaan ihan vain yhden työn tarkastamista varten, niin voi olla helpompi sille, että sitten kun me ollaan se koodi luettu ja muuten palautus tarkistettu, niin sovitaan joku 5 minuutin Zoom-sessio ja katsotaan sitten, että demoatte meille päin, että hei, tämmöinen se ohjelma näissä toimii. Ja jos siinä ei ole mitään ihmeellistä, niin se on tosiaan nopea ja hyvin vaan tämmöinen, että joo, näin minä luin siitä koodista, että sen pitäisi
tapahtuakin tyyppinen juttu. Mutta ollaan sitten siitä kumpaankin suuntaan yhteydessä, jos semmoisia tilanteita tarvii tulla. Aikataulun puolesta ensimmäiset harjoitukset alkaa 12.3. ja kurssilla on varsinaisia harjoituksia Zoomissa 8.5. asti. Ja sen jälkeen ohjaus on käytännössä Moodlen kautta, mutta siinä vaiheessa sen harjoitustyön pitäisi olla aika lailla valmis. Eli silloin suunnitelma on ollut valmis jo pitemmän aikaa ja toteutuksenkin pitäisi olla viittavaille valmis. Eli harjoituksia on tässä alussa suunnitelmavaiheessa ja sitten toteutuksen viemiseksi melkein loppuun asti. Ja tosiaan sen jälkeen harjoituksia ei sinällään ole. Oppimistehtävien aikataulu on sitten aina ennen jokaista seuraavaa harjoituskertaa, niin kuin oli puhetta, niin tiistaisin kello 16 mennessä. Ja jokaisessa niissä oppimistehtäväaktiviteetissa pitäisi olla nyt ajantasalla olevat palautuspäivämäärät, että niiden mukaan mennään. Siellä on palautusalueet Moodlessa ja deadlineit on integroitu sinne ja kannattaa huomioida se, että ei jätä sitä palautusta ihan viime tippaan, viimeiseen minuuttiin. Ei kannata luottaa siihen, että Moodlen kello on tismalleen samassa ajassa kuin teidän kellonne. Suunnitelman osan palautus, se yksi kokonainen suunnitelmadokumentti, kaikki ne sisältöineen 8.4. kello 16.00. Eli mielellään palautus ennen sitä hyvissä ajoin. Koko harjoitustyöpalautus, eli pitää tosiaan sisällään sekä suunnitelman että koodin että ajettavan version kaikki liitteet YMS zippipakettina 10.5. kello 16.00. Myöskin mielellään palautus mahdollisimman aikaisessa vaiheessa. Eli kannattaa ruveta tekemään tuota harjoitustyötä hyvissä ajoin ja pitää semmoinen tasainen tahti. Aikaa kyllä on sen tekemiseen. Ei vaan kannata jättää sitä siihen viime tippaan, ettei siellä tule semmoista crunch-vaihetta ja sitten kello käy ja tosiaan nuo palautusalueet sulkeutuu tuolloin ja tosiaan palautuksia ei oteta sähköpostitse vastaan vaan, tai minkään muunkaan kanavan kautta, vaan kaikki palautukset tosiaan Moodleen. Tarkistukset tehdään noin kuukauden sisällä deadlineista, mutta jos teillä on joku erityinen syy, valmistuminen, TMS, niin olkaa yhteydessä, niin voidaan mahdollisesti tarkistaa se harjoitustyö aikaisemmin ja antaa merkintä. Kyllä. Ne, jotka on mun kursseilla aiemmin ollut mukana, niin varmaan jo tietää, että kannattaa enemmän suhtautua noihin deadlineihin sille, että mieluummin mahdollisimman aikaisessa vaiheessa ja silleen nopeasti tehdä ne palautukset mieluummin kuin jättää viime tippaan. Että silloin se tosiaan tahti pysyy semmoisena tasaisena, eikä tule hirveätä kuormitusta sitten aina ennen deadlinea. Ja siksi meillä noita deadlineja on tässä vähän matkan varrella, eikä vaan yhtä viimeistä isoa dedistä, että se auttaa siinä aikataulun hahmottamisessa ja työn palastelemisessa sopivan kokoisiin osiin teitäkin. No, mitäs sitten, jos sattuu käymään niin, että myöhästyy syystä tai toisesta deadlineista. Jos ei palautusta tehdä annettuun deadlineen mennessä, niin sitten käy niin, että kurssi siirtyy tämmöiseksi itsenäiseksi työksi osallistuvan tavan ulkopuolella, eli käytännössä kesällä tai periodien 1-3 aikana. Eli se muuttuu aiheen puolesta ennalta määrätyksi, eli sitten jos tämän osallistuvan tavan
suoritus ei onnistu, niin sitten sen ulkopuolella harjoitustyön aihe annetaan meidän puolelta ja se on itsenäinen yksilötyö ja ohjausta ei ole saatavilla. Eli mahdollisuus on tehdä, mutta suositellaan erityisesti tämän osallistuvan tavan suorittamista. Siellä on tietenkin niitä muitakin päivämääriä, kuten jokaiselle oppimistehtävälle omansa ja näille suunnitelman väliosille, niin jos niistä missaa, niin ei nyt heti sen takia kurssilta tipu, mutta se voi olla esimerkiksi sitten, että oppimistehtävän palautusboksi on mennyt jo kiinni, joten se pitää sitten korvata jollakin toisen tyyppisellä suorituksella. Olkaa yhteydessä meihin, jos tällainen tilanne tulee. Mutta siis suunnitelman palautus ja harkkatyön palautus, jos niistä myöhästyy, niin sitten mennään enemmän tuohon, että tehdään se siinä itsenäisen toteutuksen tavassa kurssi sitten uudestaan. Ja osallistuvan tavan tässä ajatuksessa on ideana se, että harjoitellaan sitä myös teollisuudessa tarvittavaa ryhmätyöskentelyosaamista, joten tämmöinen sitten, että hei, tämä homma alkaa olleen semmoinen, mistä mä en tykkääkään, niin mä teen tämän joskus uudestaan. Ei mennä siihen niin kuin hommaan, että pysytään siihen hommaan sitoutuneena sille, että ne muut ei kärsi siinä, jos niin kuin itsellä ei homma ihan sujukkaan, vaan kun on ruvettu tekemään, niin tsempataan sitten loppuun asti. Ja koska tämä on tämmöinen kurssi, niin sen pelkkä suorittaminenkin sitten jo viestii sitä, että hei, tuleva työnantaja, niin minä olen hyvä tiimipelaaja, koska minä pystyn tekemään ohjelmistoja tai ainakin käyttöliittymä ja palasia niistä se tämmöisen pienen porukan osana. Bumerangin käytäntö. Eli kuten sanottua, niin jos harjoitustyö ei ole hyväksyttävästi suoritettu kurssin lopuksi, se ei täytä vaatimuksia siinä määrin, että sitä voitaisiin hyväksyä edes sillä minimiarvosanalla ykkösellä, niin sitten tosiaan siirrytään tekemään eri tehtävän annolla, eri annetulla tehtävän annolla itsenäisesti toteutusajan ulkopuolelle. Suunnitelman puolen pitäisi olla kurssin lopussa joka tapauksessa hyväksytty, niitä iteroidaan, katselmoidaan harjoitusten yhteydessä, jonka takia kannattaa olla harjoitussessioissa mukana, tai jos sinne ei pääse, niin laittaa sinne kyseisen harjoituksen palautusalueelle se kyseinen osio ja sitä kautta saada palautetta. Jos parista ei toinen pääse paikalle harjoituksiin, niin riittää ihan hyvin, että toinen tulee sinne ja niin kuin kuulee palautteen, neuvotellaan, miten tästä eteenpäin kannattaa jatkaa ja näin eteenpäin. Joo, kyllä. Jos käy niin, että on syystä tai toisesta tehnyt sen suunnitelmapuolen ihan niin kuin näistä ohjatusta harjoituksesta erillään ja palauttaa sen ja todetaan, että tämä nyt ei oikein täytä ollenkaan speksejä, niin voidaan antaa semmoinen lyhyt aika pelastaa tilanne, iteroida se, parantaa sitä suunnitelmapuolta, mutta silloin puhutaan hyvin lyhyestä ajasta, koska silloin pitää siirtyä jo toteutukseen. Kurssilla on verrattain tiukka kalenteriaika, mikä meillä on käytössä. Tämä on taas näitä, että puolen vuoden tai yhden lukukauden kurssi on typistetty pariin kuukauteen. Ja meidän pitäisi sitten kuitenkin sama asia siinä ajassa ehtiä käydä läpi. Se on hyvä ajatus sen kohdalta, että
sitä luppoaikaa siellä ei tule hirveästi, että ei jää sitä aikaa siihen peukaloiden pyörittämiseen, mutta se toisaalta toinen puoli on se, että koko ajan pitää olla tekemässä tätä. Ja kyllähän me tiedetään, että teillä muutakin on elämässä kuin opiskelua ja opiskeluissakin muitakin kursseja kuin tämä, mutta tämä on toisaalta tilanne, minkä kanssa meidän kaikkien pitää elää ja ei voida sille nyt hirveästi mitään, valitettavasti. Näin on. Aikataulu on silleen tiukka, mutta kuitenkin täysin mahdollinen. Eli aloittamalla silleen vauhdista ja tekemällä tasaiseen tahtiin, niin ehtii kyllä sen suunnitelma puolen ja toteutuspuolen tekemään tässä ajassa hyvinkin. Että kannattaa tosiaan jättää niin se deadline crunchi nyt pois ja ruveta tekemään ihan heti alusta alkaen. Kyllä. Ja yksinäänhän teidän ei tarvitse tämän asian kanssa painia. Me ollaan apuna tukena ohjaamassa ja voitte myös niin kuin kommunikoida keskenänne. Meidän puolelta teille päin tulevat kurssiviestit tulee Moodlen kurssialueuutisryhmänä tai sen kautta. Ja sieltä ne voi käydä tarkistamassa myöhemmin ja se taitaa olla kaikille automaattisesti tilattu ryhmä, eli sieltä pitäisi tulla ilmoitukset teidän sähköpostiin. Ja sen takia, jos ette ole vielä tähän mennessä oppineet, niin nyt on ainakin se, että vähintään kerran päivässä käykää tsekkaamassa, onko tullut sähköposteja, ja varmistakaa, että Moodlesta tai Pepistä tulevat sähköpostiviestit ei jää mihinkään spämmifilttereihin ainakaan teidän puolelta. Aikataulu, tiedotus, eli kalenteri. Me käytetään tuota Moodle-alueella olevaa kalenteria semmoisena official-versiona, koska se on se ainoa, jota me voidaan itse kontrolloida ja johon voidaan itse tehdä muokkauksia, merkintöjä ja tälleen. Tuudon, Pepin kalenterit on perinteisesti ihan jotakin muuta kuin totuus, ja meillä ei ole sinne kovin helppoa reittiä päästä niitä korjaamaan, niin käytännössä ollaan yritetty vaan unohtaa niiden olemassaolo. Moodlen kalenteri pätee. Jos huomaatte, että siellä on jotakin teidän mielestä pielessä tai eri lailla, kysykää ihmeessä, siellä voi olla virheitä, mutta me päästään korjaamaan ne nyt sinne. Eli pidetään huoli myös sillä tavalla, että se kurssialueen kalenteri pysyy ajan tasalla olevan. Lisätietoja ja kysymyksiä. No, ensimmäiseksi, jos tulee jotakin ongelmia tai kysymyksiä, niin kannattaa lukea ohjeet Moodlessa. Siellä on paljon asiaa liittyen kurssin toteutukseen, harjoitustyön vaatimuksiin, palautuksiin, jne. Sinne kannattaa käydä läpi sitten erilaiset tiedotukset, mitä sinne on laitettu, usein kysytyt kysymykset. Sitten harjoituksissa voi aina tietenkin kysyä, harjoitussessioissa ollaan paikalla sitä varten, että toisaalta tukemassa sitä harjoitustyön tekemistä ja myöskin vastaamaan niihin kysymyksiin, jotka tulee. Eli jos on joku akuutti kysymys, johon ei löydy vastausta tuolta Moodlesta ja ette muuten näissä harjoitussessioissa käy, niin käykää ainakin sitten kysymässä nämä kysymykset ja myöskin näyttämässä sitä teidän sen hetkistä harjoitustyöosiota. Jos siellä on jotakin usein kysyttyjä kysymyksiä, niin lisätään niitä tuonne Moodle-ympäristöön. Ja meillä on käytössä tämmöinen tikettijärjestelmä, joka on ihan meitä varten kehitetty meidän tutkijoittemme toimesta. Tämmöinen tarkoituksena on ollut se, että tämmöinen matalan kynnyksen työkalu, jonka kautta pystyy laittamaan tikettejä sille, Kysymyksiä että käytännössä meille. niin, kyllä. Kysymyksiä, huolia, murheita, toiveita. Ne ei näy muille opiskelijoille ollenkaan. Eli se on tämmöinen perinteinen tikettitietojärjestelmä.
Kuka tahansa meistä opettajista voi vastata, kuka nyt ensimmäiseksi ehtii ja tietää sen vastauksen. Ja niistä sitten pystytään koostamaan tämmöistä UKK, usein kysytyt kysymykset palstaa sille, että anonyymisti nostetaan niitä kysymyksiä niin kuin näkyville myös muille opiskelijoille. Mutta tosiaan voi rauhassa huoletta kysyä kysymyksiä ja tosiaan kysymykset tai sitten ne, kuka on kysynyt, niin ei tule koskaan näkymään muille opiskelijoille. Tai menikö se sille, että me pystytään joka tapauksessa, ennen kuin me nostetaan joku asia UKK-puolelle sitä palstaa, niin me muokataan niitä tai pystytään muokkaamaan sille, Joo. että sitten se keskittyy vaan siihen asiaan ja se ei automaattisesti mene sinne, vaan sitten kun me näin todetaan, että tarvis on. Tämän järjestelmän tarkoitus on nyt korvata sekä sähköpostiviestit että Moodlen yksityisviestit meille päin. Toki jos haluatte meihin olla yhteydessä justiinsa johonkin meistä opettajista, niin sitten ne kanavat on tietenkin olemassa. Kurssista mielellään otetaan edelleen palautetta vastaan, vaikka pitkään ollaan tätä pyöritetty ja aina niin kuin kehitetty tätä kurssia ja näin, niin palaute on se, joka ajaa tämän kurssin kehittämistä edelleenkin. Esimerkiksi tuo justiinsa tuo tikettijärjestelmä on tullut siitä palautteesta ja kokemuksesta, että miten niin kuin saataisiin nopeutettua sitä kysymyksiin vastausta silleen, että se ei ole aina vain yhden opettajan takana. Ja Moodlessa on vähän kankeat työkalut tätä varten ollut, niin kehitettiin sitten oma. Peppipalaute on tietenkin se, mikä niin kuin sanotaan, että teidän pitää käydä antamassa, koska se vaikuttaa yksikköjen rahoituksiin, niin käykää siellä antamassa ne naksuttelut, tehkää ne miten haluatte. Me katsotaan ehkä enemmän niitä sanallisia palautteita tämän kurssin kehittämisen kannalta kuitenkin, mutta toki onhan se jonkinnäköistä viestiä se tilastollinenkin palaute. Mutta jos sen jälkeen on jotakin muuta, mitä haluatte meille päin kommunikoida, niin harjoituksissa voi sanoa tai sieltä tikettiaktiviteetin kautta voi pistää tai muuta. Että jos haluaa anonyymisti, niin se on Peppi, mutta on se ihan hyvä tapa oppia antamaan palautetta rakentavasti myös niin kuin nimelläänkin. Mieluummin kuin tuolla somessa huutelemalla, koska se ei kuitenkaan sitten niin kuin edesauta yhtään mitään. Mutta ollaan pyritty tosiaan jo kaikki nämä vuodet, mitä kurssia ollaan jossakin muodossa pidetty, niin pyrkimään siihen, että kuunnellaan, mitä te haluatte ja sitten mitä pystytään, niin koetetaan toteuttaa ja parantaa kurssia siltä osin. Ilmoittautuminen, eli jos ette ole ilmoittautunut vielä kurssille, niin nyt on muutama päivä aikaa enää. Kyllä. Ohjaustilaisuudet on tosiaan joka viikko Zoomissa. Tiistaisin kello 16-20 ja keskiviikkoisen 16-20. Ja tuonne harjoituksiin voi tosiaan vapaasti piipahtaa ainakin näyttämään se kyseisen harjoituskerran harjoitustyöosio, mikä on sillä viikolla teon alla, ja saamaan siihen palautetta. Linkki Zoomin huoneeseen on kurssin Moodle-alueella. Siinäpä se. Minun puolesta tervetuloa kurssille ja toivottavasti ollaan yhteyksissä sitten noiden harjoitusten aikana ainakin. Ja jos on jotakin kysymistä, niin pistäkää viestiä tai tulkaa käymään. Kiitoksia minunkin puolestani ja tervetuloa kurssille ja nähdään käyttöliittymäsuunnitelmien parissa. Moi!